15. Lähtö 7.4.6.5 kohde Totonelosen toinen ja troikka lähtö. Derbyn Tamma Champion lauantaina 13.10. nimikko lähtöryhmä alamiverisille 2600 metriä. Pois numero 3 New Life Wheels ja 9 Selen Lu. Lopsiu tuota 65 spelet fjärde avdeling tuota fyra santra troikka lopetus trukne numero 3 ok nii. Starttiin 100 metriä. Lähtö hyväksytään yksi Reisil Victory hyvin liikkeelle. 4 Dancing in the Dark johtavan rinnalle. 10 Kallella Kailas johtavan kantaan. Ja takarivista hyvin läpi 12 Stone Capes Picasso. Se on edennyt jo toisen rannan letkan veturiksi, kun laana ensimmäisen karteen pohjassa. 2 Westerbu Yellow Dödö tulee toista rataa seuraavana. 10 Kallella Kailas kolmas sisällä. Ja 12 Stone Capes Picasso kyselemään kärkykypaikkaa numerolta 4 Dancing in the Dark. Mutta se ei ollut tarjolla. Yksi Reisil Victory seuraa johtavaa. 10 Kallella Kailas kolmas sisällä ja avauspuolikas numerolla 4 Dancing in the Dark aikaan 11.5. 2 kierrosta matkaa maaliin, toisessa ulkona 2 Westerbu Yellow Dirt, 11 Spade Ace Freedom, kolmas ulkona, neljäs ulkona 5 BVT Byron. Neljännessä sisällä on 7 Joker Photo, ollaan tallikaarteessa, 5 sisällä 6 Xavier Koa ja sisärataa viimeisenä 8 Reverend Dread. Kaadutaan takasuoralle runsaat 1700 metriä matkaa maaliin. 4 Dancing in the Dark jatkaa kärjessä. 1 Reisil Victory seuraa. 10 Kallella Kailas kolmas sisällä. Se rinnalla toista rataa ensimmäisenä. 12 Stone Capes Picasso. 1000 metriä mennään aikaan 17.5. Ainoastaan 23 mentiin toinen puolikas ja puolitoista kierrosta matkaa maaliin. 2 Westerbu Yellow Dirt toisena toista rataa. Kolmantena 11 Spade Ace Frido. Ja neljäntenä 5 BVT Byron. 10 Kallella Kailas siis kolmas sisällä, 4 sisällä 7 Joker Photo, 5 sisällä 6 Xavier Koa ja 8 Reverend Dread sisärataa viimeisenä. Ollaan kaartumassa etusuoralle runsaat 1200 metriä matkaa maaliin ja parienossa on tilanne muuttumaton. 4 Dancing in the Dark jatkaa kärkipaikalla, takanaan 1 Reisil Victory. Sen rinnalla toista rataa ensimmäisenä 12 Stone Capes Picasso, 2 Westerbu Yellow Dirt toisessa ulkona, kolmas pari 10 Kallella Kailassa, 11 Spade Ace Frido ja viimeinen kierros käynnistyy. 4 sisällä 7 Joker Photo, 4 sulkona 5 BVT Bayon 6, Xavier Koa ja 8 Reverend Redelleen sisärataa viimeisinä. Tallikarteesta on runsaat 800 metriä matkaa maaliin ja vauhti alkaa kiihtyä. 4 Dancing in the Dark johtaa, 1 Reisil Victory seuraa. 12 Stone Capes Picasso on tämän rinnalla toisella radalla ensimmäisenä, takana 2 Westerbu Yellow Dirt. Sitä seuraa 11 Spade Ace Frido kolmannessa ulkona, 10 Kallella Kailassa puolestaan kolmas sisällä edelleen parjonossa. Ei liikettä. 17.5 mennään toinen 1000, eli 17 menty noin 2 kierrosta ja viimeiset 500 metriä käynnistyy. Kärjessä on 4 Dancing in the Dark, 12 Stone Cakes ja Picasso on heittänyt nyt pressin päälle. 1 Reisil Victorin johtavan takana vailla kiritilaa, 2 Westerbu Yellow Dirt kirin kolmannelle näin 10. Kallella Kailas pääsee nostamaan toiseen ulos 4. kirjo, 11 Spade Ace Frido vanavedessään 8 Reverend Dread. Kaadutaan loppusuoralle 4 Dancing in the Dark johtaa, 12 Stone Cakes Picasso on rinnalla ja ulkoa tulla. Vahvassa kirissä on 10 Kallella Kailas. Kallella Kailas siirtyy kärkeen kun 11. Spade Ace Frido siirtyy kärkeen kun 50 metriä oli matkaa maalin 8 Reverend Dread kakkoseksi ja sieltä Kallella Kailas pujotteli sisäkautta kolmossa matsiin. Ykkönen on 11 Spade Ace Frido. Seuraava lähdön 8 esittely 5 minuuttia. Fem minuuttia Tilde Villering lopotta.
Lähdön 7 voittajaksi vahvistetaan numero 11 Spade Ace Frido, 16-1 voittoaika. Spades Frido otti, voisiko sanoa, ansaitun voiton. No kyllä mä näin uskoisin, että se on ollut tosi hieno näissä kaikissa, mitä mä oon ajanut, ja kakkosia ja kolmosia on tullut, että kyllä me on omalla tavallaan otettukin sitä, että se voitto ihan pikkuhiljaa tulee. No nyt olette kolmas ulkona, keula veti todella maltillista vauhtia, huolettiko yhtään? No totta kai joo, huoletti, että se on aina kun takapareissa ollaan ja hiljaa mennään, niin ei se koskaan helppo tilanne ole täällä Vermossa varsinkaan, että mutta kyllä mulla oli tosi hyvä fiilis hevosta koko ajan, se oli hyvän tuntunen ja kyllä mä just luotin siihen, että se on niin hyvä ollut pitkä aikaa, että kyllä se tulee kovaa maali. Onnittelut tästä. Kiitti. Esittelyyn 3 minuuttia, defileering on 3 minuuttia. Lähdön 7 Derbyn Tamma Champion lauantaina 13. lokakuuta. Lähdön voittaja on numero 11 Spade Ace Frido. Trading Steiner Oy on Spade Ace Fridon kasvattaja. Reetta Eve, Heikki Nevalainen ja Jukka Loppi omistavat. Reetta Eve valmentaa ja Jukka Torvinen ohjasti voiton. 16-1 oli voittoaika. Lämpimät onnittelut. Ja kuten tuo Tavasjärnan muistaa jo myös derbynä Tamma Champion, ajetaan korotetulla 15 000 euron ykköspalkinnolla. Ja voittaja onnittelemassa ovat Erkki ja Ritva Paarijoki sekä Leila Kujanpää-Kyykynen. Esittelyyn 1 minuutti, defileering om 1 minuut. Lähdön 7 vahvistettu tulojärjestys on 11-8-12. Elva ottaa tolva. Odingsvöllin imol. Otetaan esittelyyn lähtö 8 ja sen jälkeen toto.